3D-tulosta, mistä on tullut yleinen näky viimeisen 10 vuoden aikana. Ne mahdollistaa perinteisiin menetelmiin nähden nopean prototyyppauksen, ja ne on yleensä paljon halvempia käyttää pientuotannossa, erityisesti kotona. 3D-mallit eivät kasva puissa. Jotain tulostusvalmiita malleja löytyy netistä, mutta omaan käyttötarkoitukseen malli on usein suunniteltava itse. 3D-mallinnuksen periaatteet ovat muutenkin arvokas yleistaito, koska niitä tarvitaan lukuisilla aloilla tietokonepeleistä lääketieteeseen. Tervetuloa Aalto Juniorin FreeCAD ja 3D-tulostuskurssille. Mä oon Matias Zwinger. Ja mä oon Roope Salmi. Tällä ekan luennolla me katsotaan vähän yleiskuvaa 3D-tulostamisesta ja sitten katsotaan, mitä kurssi pitää sisällään ylipäätään. FFF ja SLA ovat kotikäytössä yleisimmät 3D-tulostimen toimintaperiaatteet. SLA-tulostimessa tulostuspinta on yläpuolella ja kappaletta nostetaan ylös kerroskerrokselta. UV-valo kovettaa alapuolella olevaa nestettä sopivista kohdista, jolloin uusi kerros kiinnittyy tulostuspintaan tai edelliseen kerrokseen. Tällä kurssilla keskitytään FFF-teknologiaan. 3D-mallinnuksen taidot soveltuu tietysti riippumatta käytettävästä tulostusteknologiasta. FFF-tulostimen tärkein osa on extruderi. Siinä on niin sanottu hot end, joka lämmittää suutinta. Suutin sitten taas sulattaa sinne työnnettävää muovilankaa ja pursuttaa sen alaspäin. Tulostustaso tai print bed on lämmitetty, jotta ensimmäinen kerros pysyisi paremmin paikallaan. Mallista riippuen extruderia ja tulostustasoa liikutetaan stepperimoottoreiden avulla, joka tapauksessa niin, että se pääsee liikkumaan kaikkiin kolmeen suuntaan. Tulostin liikkuu ja pursottaa materiaalia yksinkertaisten komentojen perusteella. Tulostin voi myös lukea monta komentoa peräkkäin tekstitiedostosta. Liikekomennot alkavat kirjaimella G, ja tästä tulee nimi G-code. 3D-mallin tulostamista varten tarvitaan erillinen ohjelma, joka muuttaa mallin sopivaksi sarjaksi komentoja. SLA-tulostimet käyttää nestemäistä, haitallista ja kallista resinmateriaalia. Materiaalivalikoimaa rajoittaa UV-kovettuvuus. Tähän verrattuna FFF-tulostimien materiaalit ovat halvempia ja turvallisempia. Tyypillisimmät materiaalit ovat kompostoituva PLA, ruokapakkauksissa käytettävä PET ja venyvä TPU. Aikaisemmin käytettiin enemmän haitallisia kaasuja vapauttavaa ja korkeampia lämpötiloja vaativaa ABS-materiaalia sen kestävyyden takia, mutta nykyään myytävä PLA on tarpeeksi kestävää lähes kaikkiin käyttötarkoituksiin. Kappaleen sisusta ei tarvitse täyttää kokonaan muovilla, vaan on taloudellisempaa ja usein kestävämpää tulostaa osittain ontto tukirakenne. Vaasitulostuksella voi tehdä yksinkertaisia onttoja kappaleita nopeasti, koska vain ulkoreuna tulostetaan. Niin sanottu in-place printing on 3D-tulostamiselle uniikki valmistustapa. Siinä mekaaniset liitokset muodostetaan suoraan tulostaessa, eikä muuta kokoamista tarvita. Kurssilla tutustutaan FreeCAD-ohjelman käyttöön 3D-mallinnuksessa ja käytetään Ultimaker 2 plus FFF-tulostinta. Luennot on jaettu 4 osaan. Esittely, mallinnus FreeCADissa, viipalointi PrusaSlicerissa ja tulostimen käyttö.